Helmet kirjallisuuspalkinto on tämmöinen uusi kirjallisuuspalkinto, jonka antaa pääkaupunkiseudun Helmet-kirjastot. Ja tästä päivästä eteenpäin vuosittain jaettava palkinto. Ja palkinto annetaan suomalaiselle kirjalle, joka voi olla suomen tai ruotsinkielinen alkuperäisteokseltaan. Se voi olla myöskin kaunokirjallisuutta tai tietokirjallisuutta tai lasten tai nuorten kirja. Eli tavallaan haluamme niin kuin nostaa esille kaikkea tätä, mitä kaikkea kirjallista aineistoa, mitä kirjastosta löytyy. Voittaja on Mia Kankimäki, asioita, jotka saavat sydämen lyömään nopeammin. Tämä kirja valikoitui sillä tavalla, että keväällä 2015 koko Helmet-kirjaston henkilökunnan väki sai ehdottaa niin kuin mielestään sellaista kirjaa, joka voitaisiin palkita. Sitten näistä kaikista ehdotuksista, joita tuli hirmun laajalla skaalalla, valittiin 10 finalistia. Ja sitten tämän varsinaisen kilpailun voittajan valitsi 5 hengen raati, joka koostui Helmet-kirjastojen asiantuntijoista. Me haluttiin ottaa nimenomaan yleisö mukaan tähän palkintoon. Eli kaikki pääkaupunkiseudun kirjastojen asiakkaat sai Helmet.fin äänestyksessä äänestää omaa suosikkiaan. Siihen tuli reilusti yli 1000 ääntä. Ja siinä sitten voittajaksi valikoitui Emmi Itärannan Teemestarin kirja. Mä oon viettänyt niin suuren osan elämästäni kirjastoissa, että missä tahansa päin maailmaa mä olen, niin jos mä kävelen kirjastoon, niin mulla on aina semmoinen olo, niin kuin mä tulisin kotiin. Eli kirjastosta löytyy nimenomaan semmoisia teoksia, joita ei välttämättä muualta löydy. Tämä laaja skaala on se, mikä on niin kuin siinä valikoiman osalta. Sitten tietysti se, että me niin kuin edistetään lukemista ihan hirveän monella tavalla. Ihan siis päiväkoti- ja kouluiästä asti. Me suositellaan lukemista, järjestetään kielisuustapahtumia, kirjailijavierailuita ja opetetaan esimerkiksi niin kuin ihan lukutaitoa, eli siis tämmöisiä niin kuin informaatiolukutaidon opetusta. Ensi vuonna Helmet-kirjallisuuspalkinto jaetaan uudestaan, eli vuonna 2016 palkinto. Ja se jaetaan Espoossa, eli tämä kuvio menee niin, että aina tämä järjestämisvastuu siirtyy niin kuin aina kaupungilta toiselle. Ja tänä vuonna se oli Helsingissä ja ensi vuonna sitten Espoossa. Ja jos se meistä on kiinni, niin teemme niin kuin viestintäväen kesken niin kuin kaikkemme, että tästä palkinnosta tulee merkittävä ja semmoinen, että se huomataan ja noteerataan.